Kesäloma on pitkä, mut kuukaudet pierii ja sitten sen koulu taas taataa. Niinpä ajatus yksi, se päässämme pyörii, me kuinka se voitaisiin viettää. Ja niinpä raketti tehdään ja muumio näyttää, tai Eiffeltornin kiivetään. Tai kolentoouto ja punkkiutetaan, tai apinaa kylvetetään. Ja dynamit ja nanorobotit ja aikoja miksotetaan. Tai kortti löydetään ja maailmaa ja siskoa äänsitellään. Siis kuten näet, meillä paljon on kestävämpi kouluvenoilua. Siis katsotaan tuntiin ja se päästää kesän kuvaan. Siis katsotaan tuntiin ja se päästää kesän kuvaan. Äiti, sinä se pitää kontekstia. Kesäloma on pitkä, mut kuukaudet pierii ja sitten sen koulu taas taataa. Niinpä ajatus yksi, se päässämme pyörii, me kuinka se voitaisiin viettää. Ja niinpä raketti tehdään ja muumio näyttää, tai Eiffeltornin kiivetään. Tai kolentoouto ja punkkiutetaan, tai apinaa kylvetetään. Ja dynamit ja nanorobotit ja aikoja miksotetaan. Tai kortti löydetään ja maailmaa ja siskoa äänsitellään. Siis kuten näet, meillä paljon on kestävämpi koulu.